Hän olisi joutunut Järvinen aita juokseksi, mikä hän olisi tuon hakenut, kun se meni noiden mainostaulujen yli. Ne on monta kertaa hankalia, mutta seuran talouden kannalta ne ovat kuitenkin välttämättömiä. Noita mainostauluja täytyy olla. Niistä saadaan markkoja näihin hommiin, joilla näitä touhuja pyöritetään. Katsomotulojen lisäksi tästä ottelusta ei tosin katsomotuloja tule kovin paljon, liekö sitten niin, että tämä suora TV-lähetys on jättänyt ihmisiä kotiin ja myöskin kaunis talvipäivä. 6-2 jo PPS:lle, kun Mäkinen takoi pisteen suoraan aloituksella. Ja tässä vaiheessa Jukka Kotila ottaa iskuvolleille erän ensimmäisen aika lisää. Tämä on muutama nelostapa lyönnä pelin käynnä. Ei siinä mitään, kun vastataan taas. Pehjellä pelillä takaisin. Torjunta yhteen ja Arto voisit ajatella sitä, että on koko ajan siellä livahdissa. Vaikka meillä keskitorja kotona alkaa kääntämään viistoon. Se on nyt pari kertaa päässyt ihan turhaa vetämään rajaa hiustamaan. Että ei pääse aukaisemaan niin turhaa peliä. Tässä lähtee tuo PPS:n passari Markku Mäkisen hypääri hyppy aloitus ja miettei raakana kenttään hyvää. Takakentän syöksy, tiikerin syöksy, mutta ei auta. Ja sillä tuli tuo PPS:n 6-2 johto. Mäkinen siellä on edellä ja pommittaa nyt Jussi Heinoa kovin. Tanskala nätti iskulyönti yhden miehen torjuntaa vastaan ja hankkii pallon iskuvolleen joukkueelle 2-6. Artsi Mäkinen. Diva. Nyt hiukan lipsuun nosto, mutta passari kuitenkin haki pallon. Ja Haapasalo iskee voimakkaasti ja pallo kenttää. TPS:llä on nyt hyvä ote peliin. Toivotaan, että se säilyy jatkossa tällaisena. Petri Halonen, 6-2. Heino, Mäkinen. Ja iskenä oli Järvinen. Toisella puolella Haapasalo. Ja pistää pallo kenttään. Piste jälleen 7-2. Mitäs iskuvolleen, mihin on ruvenneet nyt uinailemaan? 7-2 joka tapauksessa. Poliisin palloseuralle Heinoa pommitetaan, tai hän onkin joukkueen päänostaja tällä hetkellä. Tuokin haetaan, TPS:llä on nyt vipinää. Iskulyönti takakentältä Halonen, sitten Artsi Mäkinen passaa, Jussi Heino iskee, Diva käsiin ja onnistuu pallo iskuvolleille. Ja äskeinen iskiä, juniori Jussi Heino aloittajan paikalla, 2-7. Diva haki, yllätti kenttään, Haapasalo. Tuollainen viipytetty iskulyönti Mattila, kokin haetaan ja haetaan helposti. Mäkinen, Haapasalo, hyvä löysälyönti, mutta nyt on oikein, nyt on kunnon vipinää. Hyvä pallo, voitti kuki voitti ja sen pallo voittaa. Iskuvollei torjuu kärkkäisen iskulyönnin kahden miehen voimin, 3-7. Heino Jussi jatkaa. Diva. Markku Mäkinen laidasta Kärkkäinen kääntää, mutta noin löysä iskulyönti ei mene kyllä perille. Tämä saattaa jo mennä. Oho! Aika hieno suoritus. Siinä passin antoi vastustajan torjuntaryhmitys. Kahden miehen torjunnasta pallo tuli niin sopivasti Kaitsu Mattilalle, että mitä siinä muuta kuin raapaista pallo kenttään. 4-7. Haapasalo hänet torjutaan, mutta torjutaan leveäksi. Torjuntapari Järvinen ja Shumov. Aloituksen vaihto Ari Kärkkäinen numero 10. Suomen mestari viime vuoden takaa Hesan joukkuessa maaotteluja muutamia kymmeniä kappaleita, 23 vuotta metri 95. Ja no, poliisien palloseura niin on siellä ainakin sitten muutama poliisi, ainakin tämä Kärkkäinen poliisi ammatiltaan, mutta valtaosa tietääkseni on, ei ole poliisia. Mutta Kärkkäinen on ihan Haapasalo ainakin. Aloituksen vaihto ja Shumov, jonka ammatti on lentopalloilla. Mäkinen, Haapasalo, takapas Tanskalalta. Nyt leikitään oikein kunnolla. Mitä? Käsi välissä. Nyt tuli tuomarilta selvä lipsahdus. Pallo ei ollut kyllä mielestäni lattiassa, mutta Seppo Kuuselan tuomio oli tämä ja sillä siisti. Siitä tuli piste iskuvolleille. Minusta kyllä siinä oli Petri Halosen käsi välissä, niitä palloa ei ottanut lattia, mutta en mene väittelemään. Tuomari Seppo Kuusela hoitaa nämä hommat, on hoitanut tyylikkäästi. Tilanne 5-7 kolmannessa erässä.
Ai ai. Pistettä tuosta. Pallo menee verkkoon. Ja nyt enää pisteen ero. Nyt PPS:n peli on taasen kipsaamisvaiheessa. Ja tässä vaiheessa tulee aika lisää. PPS on aika lisää. Tilanne 7-6. Sieltä pitää tulla nyt sillä lailla, että se on nopea sinne Alekille. Jos nousee hyvin, niin anna Mikolle se suoraan. Ja ylipäänsä hei, kaikki jatkopalot, niin heitä nyt Mikolle. Ja sillä hyvä. Eikä äläkä kokeile mitään muuta. Se on jatkopalot. Hyvä alku oli nyt, nyt vaan jatketaan. Hei, ei, ei, aleta löysää nyt taas. Kyllä löysiä lyöntejä ja epäselvästä pallosta, niin reilu pallo vaan, niin et on aika. Ja muistakaa, muistakaa ne jujut, ettei te vaan olla lyömään taas takomaan siihen torjuntaan sitä palloa. Muutakin on. Siinä Shumovin aloitus, Kiva nosti ja Kärkkäinen passasi. Ja katsokaa, miten hän passasi suoraan verkkoja. Siitäpä ei voinut Kiva tehdä yhtään mitään. Näin se PPS aikalisä vierähti. PPS kuitenkin johtaa vielä pisteellä, mutta on 6-7, kun aloittaa aloittavan joukkueen pisteet ensin. Kun isku molleen aloitus, Mattila torjuu koko kolmien räystä vastassa. Ja laita torjuja, sitä yritti ohittaa, mutta eipäs mennyt Mattila vipuun. Ja niin ovat tasanumerot 7-7. Suomu jatkaa. Pelin monipuolistamista korosti sitä Rike Heinon, ettei taata suoraan torjuntaa, vaan tehdään välillä tuollainenkin juttu, niin kuin tuossa Haapasalo teki. Ei siinä tarvitse aina vetää niin, että lattiaparrut rytisee. Järkevä siirto. Tyhjän paikkoja sinne meni. Kärkkäinen otettiin pois ja Mika Lekkerimäki tuli takakenttäkierrokselle muutospaikan pelaajaksi takarivin keskivieheksi. Mäkisen hyppypassi ja Mattila. Voimakas iskulöinti ja sinne menee. Ei voinut torjunta mitään tuolle tilanteelle. Ja Mika Järvinen aloittajan paikalla. Järvinen on siis kuudes vuosi jo iskuvolleessa. Aikoina kun tuli Kangasalta nelossarjan joukkoista suoraan mestaruussarjan kahinoihin. Ja hyvin on viihtynyt Rantaperkön isku ja sitten tässä iskuvolleen joukkoessa. 7-7 Haapasalo. Heino nostaa jatkuvasti, Mattila antaa nyt passin, Järvinen ja mallikkaasti iskee. Iski leveäksi, niukasti leveä, hiukan protestointia iskuvolleen puolelta, mutta ei auta, poliisien pisteen johtoon 8-7, Haapasalo jatkaa. Nyt nosti Shumov, Mäkinen ja Mattila. Tuo haetaan, Markku Mäkinen. Laidasta Diva onnistuu, pallo menee niin kauaksi, että sitä ei oteta. Ja piste jälleen PPS:lle, 2 pisteen johto, 9-7. Haapasalo jatkaa aloituksia, suuntaa tällä kertaa Heino Jussille. Ja ei mennyt sekään lattiaan. Luigi Tanskala iskulyönti, Mattila, hänetkin torjutaan, mutta torjutaan leveäksi. Ja Mattila itse äsken iski aloittajan paikalla. Kaitsu Mattila, joka muistaakseni hänkin on aikoinaan pelannut kyllä myöskin postapeli Mattila poliisien palloseurassa. Hänen veljensäkin oli aikamoinen mestaruussarjatason lentopalloilija. Jälleen PPS-vuoro yrittää jalkavaivaan ja Aleksei Kiva aloittajan paikalla. PPS-johto 9-7. Mattila. Nyt oli kyllä käsittelyvirhe ilman muuta passarilla. Yhden käden kannattelu kuin tarjottimella ja sen Kuusela vihelsi pois. Piste PPS:lle 10-7. Ja Diva. Leijalla aloitus, ei minkäänlaista kierrettä. Mäkisen takapasi 3 metrin Järviselle. Ja torjunnasta pallo Markku Mäkisen käsistä leveäksi. Aloituksen vaihto. Iskuvollei 7-10. Ja aloittajan paikalla on Jarmo Tanskala. Pallokenttään Diva arpoi, otanko vai enkö? Ei ottanut, mutta olisi pitänyt ottaa. Piste, maalipisteen ero 80. Aivan siniviivan tuntuman putosi tuo pallokenttään. Tanskala, Divalle jälleen, Markku Mäkinen. Ja Lekkerinäkin pistää nyt Lekkeripeliksi ja pistää pallokenttään. Hyvä sähäkkä iskulyönti, aloituksen vaihto, PPS numero 6, passari Markku Mäkinen. Pistää hyppyaloituksen.